Mutta hei, sähän olit jo viime vuonna täällä. Joo, mä olin katsomassa. No ei, kun laulamassa. Enkä ollut. No kukas se oli sitten? Mun isäsisko. Elikä mikä sun nimi on? Isabella. Aivan oikein, sä oot Isabella Virtanen. Minkä ikäinen sä oot nyt? 10. Tuota, kun sä oot varmasti seurannut aika tarkkaan Johanna Virtasen urakehitystä tässä vuoden aikana ja hänen esiintymisiään, niin onko se sen takia täällä, että sä oot kattunut, että se on niin ihana elämä? Joo. Onko se? On. No mikä siinä nyt niin ihanaa? Saa valvoa yökaupalla. Ei, vaan sitä laulaminen. No mitäs jos sulle ei käykään yhtä hyvin, että tuota, sä et pääsekään jatkoon niin kuin Johanna pääsi? No ei siinä sitten voi mitään. Jatkaatko sä laulamista? Joo. Eikö sä muuta harrasta? Joo, mä harrastan telinevoimistelua ja sit mä soitan kitaraa ja kallautta. Mikä sun mieliteline on? Permanto. Voi Perttu. No siinä ei ainakaan putoa korkealta. Ei. Mikä sun laulun nimi on? On niin monta makua. Ja se on varmasti totta. Joo. Isabella Virta. Joka nauha.